Topi on herrasmies, Topi on ystävällinen kaikille ja Topissa on sellaista charmia, jota harvasta ihmisestä löytyy. Jarrumiehenä Topi on tietenkin se kaikista ylin auktoriteetti meille. Topi on meidän ykkönen, häntä kuunnellaan kaikessa. Hän on todella sosiaalinen tyyppi, taitava ajaja ja sanotaan, että kun on ajanut vuodesta 1974 lähtien ja ollut töissä täällä, niin sen kyllä huomaa. Että kaikin puolin mukava ja ottaa kaikki huomioon, mutta silti on se kuitenkin se ylin auktoriteetti täällä. Se tuli silleen, että mä jo ajoin näitä muita laitteita ja tämä vuoristorata oli vielä ajamatta. Ja sitten loppu kesästä mä sen opettelin 75 ja siitä lähtien sitten jäin tänne. Nämä päivämiehet pitää radan kunnossa ja me sitten ajellaan vaan. Linnanmäellä tää on käsittääkseni tää on niitä halutumpia töitä. Jarrumiehellä yleensä täyttää niin yhteenkuuluvaisuus, että se on kuin yhtä perhettä. Topilta mä opin siinä 6 vuotena todella paljon ylipäätänsä ajamisesta, varsinkin tästä meidän omasta kulttuurista, mikä meillä on täällä. Et Topi on semmoinen johtohahmo, vaikka Topi ei enää täällä tossain töissä olekaan, että hän on sellainen meidän ikuinen ykkönen, jolta oppii päivittäin uutta ja kuulee vanhoja juttuja ja tapahtumia. Pakko se on joskus vetää se raja. Tämä on nyt 3. kerta, kun yritin lopettaa ja nyt jos se nyt onnistuisi. Ensimmäisen kerran meinasin, kun rata täytti 50 vuotta. Sitten seuraavan kerran, joka mut hommasi tänne töihin, hän jäi eläkkeelle. Niin ajattelin, että nyt on hyvä jäädä munkin. Mutta ei, sit meni vielä meni tähän. Topi jättää äärimmäisen isot saappaat tänne. Sellaiset saappaat, mitä mä väitän, että kenelläkään ei ole mahdollisuutta täyttää. Että tästä lähtee iso osa vuoristorataa, iso osa Linnanmäkeä lähtee pois Topin myötä. Kyllä se oli vaikea päätös tämä lopettaminen. Kyllä on tosi